Moikka! Kello on vähän yli 11. Kohta ollaan lähdössä hakemaan Telhiä. Telhi on sen äidin luona yötä, joten me käydään hakemaan Telhi-Liedosta ja sitten mennään tallille. Kun Telhi lupasi letittää mun hevosen, niin mä oon ite niin laiska, mä en jaksa letittää sun hevosta, niin... Mut kuitenkin, okei, ehkä se johtuu vaan siitä, että mä en osaa letittää kunnolla. Mut niin Telhi tosiaan letittää sen ja sit laitetaan kamat autoon ja lähdetään kohti Meljän tallia. Mun lähtö on joskus 2 aikoihin vähän jälkeen, olisiko ollut varttia yli 20 yli, ja Telhin on joskus 3 aikaa. Eipä tässäkään mitään, en mä osaa puhua yhtään kameralle. Tää on niin awkward, että mä en kestä. Okei, mut tää taisi olla tässä. Heippa! Telhi! Mitä kuuluu? Mikäs tässä? Nöyrytyksen päivä, kun osaa sinne tykkää. Hyvin se sujuu. Ei sillä voi mitään, poni on vähän hankala. Minä sä ajat? Ei se susta oo kiinni. Okei, ehkä se ei vaan tykkää.